No niin, nyt täällä sitten mennään kameran kanssa sitten eteenpäin, justiin kotiin tässä menossa. Ihan jees sää, mutta pikkusen tuuli, kylmä tuuli on ollut, mutta muuten ihan jees sää tässä. Ollut sitten tälle päivälle ihan mukava sää ollut tälle päivälle sitten tässä. Ja aika tämmönen, tääkin on tällainen vähän kurainen, tää aina, tää on kurainen, jos saatte koskaan tälle sillä, että tää ei olisi kurainen ja tällainen. Tää maa on tänne, aina tässä saa varoa ja mennä tässä tiellä, kun taas joskus tää on niin jäässä. Ja sit tää on kesäisin kurassa, niin kuin näin keväisin ja kesäisin tää koko tie tässä tonne päin, niin on niin pirun kurassa. Sitä saa katsoa, että puntit, housujen puntit on niin kurassa, kun tossa tulee, niin sitä saa katsoa kieli keskellä suuta, kun sitä kulkee. Jee, kotiin päin tässä matkamme käy täältä ulkoilmassa. Matka käy kohti kotia päin. Ja tämmöstä, niin... Joo, hyvin on päivä mennyt tässä mukavasti ja linnut lauleskelee ja tämmöstä näin kuin kuulee, kun linnut vaan lauleskelee, kun tässä matkaa taitetaan kotia päin. Joo, ei se talvi taida tulla sitten ollenkaan kunnolla enää sitten, että vaikka se ensi viikolla sitten onkin tää talviloma, hiihtotalviloma, niin muka talviloma, loma kun loma, niin ei se vaikka se vähän pakkaselle meneekin, niin ei se luistelusääksi tee, että pääsee luistelemaan ja pääsee talven riemuja viettään, kunnolla riemuja viettää, niin ei usko, että tulee mitään talven luistelusäätä, ei tuu enää, en usko. Ja näin. Mut joo, mitäs tässä sen kummempaa, kun mennään tästä kahvinjuontiin ja iltaa vietteleen kotia päin ja tällaista. Onneksi nyt ei sada, se on pääasia, kun ei sada, mutta tuulipa on siitäkin vielä jonkunlainen tuuli. Toivottavasti sekin lakkaa, ettei tuulis liikaa ja tällaista. Ja sit siitä on ollut kauheita polemikkia siitä. Sen mä vielä sanon tähän loppuun, että siitä on ollut kauheita polemikkia siitä, että pitääkö se netti olla päällä 24/7 vai ei, vai pitääkö se aina sammutetaanko se aina, kun ei nettiä käytetä yöksi, ettei se ole, netti ole päällä 24/7, siitä on kauheita polemiikkia. Sitä ei tarvitse sammuttaa, mutta jos mä sammutan, niin mä sammutan sen ja se on piste. Ne, jotka ei sammuta, niin ne, jotka ei sammuta, ne ei sammuta. Pitääkö sitten sen netin päällä 24/7, mutta minä en pidä. Ja, mutta ei siitä sen enempää, sellainen polemiikki siitä on vaan jauhettu ihan tarpeeksi siitä asiasta. Tulipahan säkin nyt luikautettua tälle videolle tässä ja tämmöstä. Mut joo, nyt kahvin juontiin ja iltaa viettelee. Ei muuta kuin pitäkää lippu korkealla ja tanko liukkaalla, jos ei omat riitä, ja pitäkää toisistaan ne huolta ja tämmöstä. Mä jatkan tästä täällä tuulisessa ulkoiluilmassa kahvin juontiin ja iltaa viettää. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja oikein mukavaa tiistaita. Oikein viettäkää täysin rinnoin ja mukavaa. Kuudelkaa nyt kun tuulee. Aika rajusti pörähtää tähän kameralle nyt, niin kuvataan tääkin tuulenta tänne. Morjes, mikä myräkkä, mutta ei siitä sen enempää. Siitä myräkästä sen enempää. Joo. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Lippu korkealla, tanko liukkaa.